Mitä vitsiä tässä? Oho, noin. Joo, nyt me pelataan Glaciaria 3 kertaa. En tiedä miksi mä koko ajan pelaan tätä Glaciaria. Mä tykkään pelaa. Joo, täällä on oksapaksu. Miten se tämmönen plaanissa on? En jaksa lahjoittaa nyt. Kuinka monta paksua pitää olla, jos vaihtaa nimen? En mäkään. Mihin mä menen? No niin, tää on vähän säätöä tää video nyt ollut, mutta ihan sama. En mä kiinnosta. Mikä rekka tuolla takana menee? No niin, mennään kattoo kauppa nopea. Sit mennään pelaamaan. Oli ilmainen Areena 6 kultainen Alex. Seuraa kanavaa Jarborots WhatsAppissa. Alkaa tää. Mä voin ehkä laittaa sinne kanavalle sen linkin. Ei vitsi. Tuleeko sitä edes pitää? Pekalle vähän, mutta en mitään niinku saa päivitettyä. Paitsi ostetaan näitä vähän, niin sit me saadaan päivitettyä ja saadaan tasoarkku. Se olisi hyvä juttu, jos saataisiin tasoarkku, niin et voi saada ihan hyviä juttuja. Täältä hiisimaja. Okei, 8. Mitä vitsiä? Hiisimaja. 8, okei. Tääkin meni 8, ujuma. Tää menee 7. Joo. En mä saa. Sainko tasoarkkua? Ei! Kattokaa kuka lähellä. Mä tarvitsen 4. Ei ku... Joo 4 mun mielestä. Jos mä laskin oikein. Mä tarvitsen 4. Tällaista, että mä saisin uuden tasoarkun. Täällä mun kaveri kattoo mun uusinta Glaciaria-videoa. Laitetaan. Miksi mä laitoin luuranko-armeijan? Ja nyt mulla ei oo mitään puolustuskorttia paitsi barbaarit. Mä voisin periaatteessa säästää eliksiiriä, koska noin kuolee. Ai no, iköisestä. Mä voisin mulle puhua kovempaa ja voi vitsi, mun puhelin tippu. Oe! Ja kuitenkin hän kuollut. Tai ei päässyt. Onne. Hog Rider! Tosta. Jes mä saan luuranko-armeijan. Ja... No, ei mä en huomannut, että tulee pikkuvekka. No se saas kyllä ton. Ne sai ekan. Mutta ei tästä vielä ei voi mitään. Se oli ihan... Jos ne olis tyyliin saanut ton tokankin, niin ihan oikeesti mulla olisi tunteisiin. Salamahenki on hullu näihin luurankoihin. Paitsi vitsi, no on toi Baby Dragonin vitsi tuolla ilmassa vitsi. Vitsi! Täällä ammutetaan Baby Dragonia tuolla tulipallolla. Ja sitten on tietenkin joku Hog Rideri tulee tuolta reunasta. No. Pikku lohikäärme hakkaa se. Noniin. Ei mitään vitsiä! Mikä tää mun tuuli on? Ei nyt et laita mitään. Mä itse asiassa voisin laittaa Hog Riderin. Koska pikkupekka aina kaikista hommeleista kiinnostuu. Ja Hog Rideri vaan kiinnostuu niistä, jos on vaikka hiisimaja. Nyt on ihan hyvin menee. Hog Rideri saa tuonne. Miten tuolla on 1 HP? No niin, tässä tää. Okei, mä saan legit ton toisen. Jes, mä sain ton toisen. No niin, tulisko W? Mä toivon. Baby Dragoni. Vastaan Baby Dragoni. Tiukko Baby Dragon taistelu. Kuolee varmaan samaan aikaan. Oi! Tulisko W ilman jatkoa? Ei mitään jatkoaikaa, ei tästä tule jatkoaikaa tyyliin. Paitsi nyt täytyy alkaa hetsi puolustaa. Nyt on tiukat tilanteet meneillään. On tiukat tilanteet. Paitsi jos mä laitan ei! Mikä tää on? Tää tulee ihan hullu hyökkäys. Paitsi Hog Rideri kyllä sai ton. Jes, W. W. Lätään nyt ainakin 2 peliä vielä. Okei, 3 tähden arkku.
Täältä saadaan potioni. En tiedä kenen käyttäisin. En ainakaan ehkä vielä käytä mihinkään. Muistatteko te enää mitä mä sain tästä? Eikö niin mä sain... Itse kun... Vähän mua ärsyttää. Me tarvitaan tuo... Se... Ihan pari sellaista vielä tyyppiä, niin sit me saatais päivitettyä, niin sit me saatais tasoarkku. Ja tasoarkkuhan on hyvä. Ja vitsi, noit tulee tommonen Pekka-hyökkäys. No kyllä tää tappaa kyllä ehkä Pekan. Juu, tappo. Pekka kuoli. Goblin Barrel tonne. Goblin Barrel tonne. Goblin Barrel. Niin. Miksi mä hypätään ihan oikeasti sellaiset? Mulla jää aina mieleen joku sana, minkä mä oon sanonut hetki sitten ja sitten... En mä tiedä, mitä mä täällä ihan oikeasti sekoon. Täytyy laittaa luuranko-armeija. Ei vitsi, kun mä oisin käyttänyt Baby Dragonia. Täytyy käyttää nopea Baby Dragon. Baby Dragon. Baby Dragon. Ei! Ei! Tämä on tiukat tilanteet. Miten mun Baby Dragon kuoli tolleen? Ai Chicken Jokin näkönä. Ei! Näin sai tänä. Sitten Pikku-Pekka saa yleensä tuon. Mä en tiedä sanoks mä viime videoissa, että toi ikinoita on ihan hirveää. Ei viime videossa vaan siis. Ei kun niin viime videossa. Ei viime videossa. Tai en mä nyt muista oliko se viime video vai mikä video. Nyt mun on vaan pakko käyttää tulipallo, niin mäkin sain. Ja on nyt ollut aika ylivoimasta noilla tää peli. Tai en edes tiedä. Tai aika tiukkaa tää ainakin ollut. Mun Hog Rider lähti tuonne aivan soolona. Hog Riders. Mitä tuolla on 2 pikkulohikäärmettä? Ilmassa vitsi. Siis mä yritän yhden... Mitä täällä ihan oikeesti tapahtuu? Ja mä hävisin tän periaatteessa. Mun on pakko käyttää tonne. Koska tai jatkoaikana mun kannattaa käyttää tohon missä on vähemmän, koska sitten... Ei vitsi, miksi mä käytin tohon salamahengen. Goblin Barrel ei hoitanut. Missä mulla nyt on juutas? Hakkaa se Jonne! Köveri se kohtella. Oi, Hog Rider! Ota se linna! Ai. Sepon barbari Jonne. Hog Rider, nyt on sun aika, Hog Rider. Nyt on sun aika, Hog Rider. Oe! Nyt tuli tupla-V.
Ei 3. Nyt me saatiin tasoarkku. Mä en tiedä kuinka pitkä video tästä tulee, niin mä en tiedä pitäisikö mun pelaa vielä 1. Juma. Kello on lomaa ja meidän koulun kellot edelleen soitella, en tiedä miksi. Oe! Jokerikortteja. Jes, mä sain kätyreitä. Sähköiskuu. Oe, hautakiveä kans. Niin mennään nää ja sit pelataan vielä... Ehkä pelataan vielä 1 video. Tästä saattaa tulla ainakin jonkun 15 minuutin video, mutta ei se kai haittaa. Mitä vitsiä? Miksi tää, miten, aha, taikaesineen, kiva. Sitten tästä tää. Ja tää. No, siis mun mielestä munkki. Se on yksi mun lemppareista, munkki. Sitten mulle yksi toinenkin lemppareista on tuo bowli. Eli keilaaja. En tiedä, en mä tiedä onko se bowli. Mun mielestä on bowli. Keilaaja suomeksi. Mihin mä koko ajan saan näitä, että mä voin edistää nyt? Ja just nyt kun se ei oo hirveen lähellä, mutta ihan sama. No niin, pelataan vielä 1, ihan sama. Ei se haittaa, pelataan 1. Rassassa. Nyt on hyvä hyökkäys. Vitsikö tuohon olisi vielä saanut eikö siis pikkupöka. Salamaisku. Salamahenki? Mikä salamaisku? Ei mulla oo salamaisku tällä käytössä. Mikäs? Sepon pikkumobiili tos meni. Tos meni äsken tos tien vieressä joku pikkumobiili. En tiedä oikeeta nimeä, mutta se oli joku pikkumobiili. Mä sanoin, että se oikea nimi on pikkumobiili. Tai semmonen se ainakin oli, semmonen pikkuinen mobiilimies. Mobiilietu. Sinä on mobiilietu, nyt vain. En mä tiedä mikä se mainos on. Jestas sentään, mitkä hinnat. Seppo, tästä tulee varmaan pitkä video. Mä tarviin 1 tilaajan, että mä voin tehdä livenä. 1. Siis mä tarviin 1 tilaajan. Jos te haluatte nähdä liveen jonkun pelivideoliven, niin tilatkaa kanava, jos et oo vielä tilannut. Mun saavutus olisi päästä 100 tilaajaa nyt vuodessa. Paitsi se on kyllä aika vaikea, kun mä oon 41 tilaajassa, mutta kyllä se on aina mahdollista. Kaikki on periaatteessa mahdollista. Tai on. Tästä tää. Siis mä oon pelannut vaikka kuinka monta tää on 3. Mutta en tiedä montako yhteensä ois. Se mun eka video, niin mä veikkaan, ettei sitä hirveän moni kattonut, koska siinä ei oo siinä ei kuulu mun ääni. Vaikka mä kyllä omasta mielestä mulla oli mikrofoni päällä, mutta ei, en mä tiedä. Ja mä pelaan tätä siis puhelimella. Mä yritin asentaa tätä mun läppärillä, mutta kun en mä tiennyt missä sen saa. Koska läppärillä olisi voinut olla ihan kiva pelaa. Mä oon täällä jossain meidän koulun, kun meillä on lomaa, niin mä oon täällä jossain koulun pihassa pelaa vaan Glaciaria tai ihan sika-autoa. Kaikki ohikulkijat vaan kattoo siellä. Tää menee nyt aika huonosti. Mä sanon kanaratsastajaksi, mutta taisin mä sanoa sitä välillä possuratsastajaksi. Oi Sigma Boy, jatkoaika. Äkkikuolema. Jatkoaika, äkkikuolema. Niin kuin tuossa aina lukee äkkikuolema, mutta sitten tuolla yläkulmassa lukee aina jatkoaika, niin mä sanon sitä välillä molemmiksi. Ei! Mä en nähnyt, että se on Pikku-Pekka. Äkkiä hakatkaa se Pikku-Pekka alas. Tuolla on niinku ihan vähän vähemmän mitä mulla on
hellettiin. Nyt sillä on vähemmän. Jes! Nyt oli hyvä. Ei, 41 HP jäi! Noniin, W. Ei vitsi! Laittaa molemmat! Jos toi on sattanut W tästä, niin ois ollut oikein ihmeellinen. No niin, taisi tulla jokaisessa pelissä muuten voitto. Tämähän meni tää video ihan hyvin. Ei tullut, mä tuli jokaisessa Jessin kanssa 3. No otetaan täältä vielä kolikot käteen ja... Oi, me saatiin tämmönen tasoarkku. Ei mikään tasoarkku, ei tässä tasoarkku. Tai joku toinen arkku. Seuraavassa videossa me grindataan tänne Areena 7. Juu. No otetaan vielä täältä tämmönen vastaan. Lunasta palkinto. Tämmönen kuva. Ja no tää video voisi olla tässä. Tilatkaa Noxyboxu YouTube-kanava ja tykätkää videosta.